me oltiin, tai meidän vuoro oli päättymässä justiin siellä Alisaissa, missä me ollaan aina tietty aika kerrallaan useita päiviä. Oltiin lähes pois ja meidän vaihtojoukkue, ruotsalainen saalijoukkue, oli tulossa tilalle. Ja he sitten, ennen kuin tuli sinne, niin heillä oli tarkoitus käydä partioimassa sitten siellä Alisain länsipuolella. Ja vähän jututtaa kyläläisiä siellä ja kerätä fiiliksiä ja tiedustelutietoa sieltä. Ja he sitten siellä sitten joutui kosketuksen noiden kapinallisten kanssa ja suoritti sitten sen jälkeen etsintäoperaation, kun sanoi tilanteen haltuun. Me ei siihen varsinaisesti osallistu, että me oltiin vaan heillä lähireservissä, jos apua tarvitaan, mutta ei tarvittu. Että ei ollut mikään niin haastava tilanne, että olisi tarvittu kahta joukkoa siihen. Ja homma oli ohitte ja he siirtyi sitten sinne Alisain kukkulaan tai sinne partiotukikohtaan. Me oltiin lähes sitten pois. Niin sieltä sitten varmaan joku turhautunut kapinallinen ampui sitten meidän perään vielä singolla, mutta oli niin selkeä mielenilmaus sieltä pois, että hei, kyllä täällä ainakin yksi vielä on jäljellä. Että niin kuin, tätä aluetti aivan täysin rauhoiseksi saanut. Kapinallista saatiin alueelta lyötyä, lähdetään seuraavaksi takaisin CNL:ään. Reitti, siitä Desertio Centraliin, mennä moskeen kautta Vantaassa hiekkatieteen. Siitä sen jälkeen. Nyt kyllä lähti 2, 3, Mihin se osui? Se meni noin 50 metriä tästä meidän oikealle puolelle. Apuiko se meitä vai? Tälle puolelle. Se tuli todennäköisesti Papaalimaan takaa. Ja räjähti tälle puolelle tuohon peltoon. Se on vaan asia, niin tärkeää tulla poliisitekkariin, kun on tullut kivuun kysyä, että mikä vittu. Mistä asut? Suoraan lännestä. Mitä? Mä annan ykkösen vaunut. Mitä sotas? Mitä? Mä annan sotas. Mä annan sotas. Mä When the shot is So there were also small arms fire. No, just a shot of them. We said that it was like a flash of the cloud. Yeah, small cloud. Okay.
خواهید دیدم رو خدمت باشه با ما زنگ میزنم شو زنگ میزنم کمیله که دی خورجو گفت در رویسوم یه تا کام پاند تولی نیست که لحظه لواتن سوناستا ارتاگه دو لحظه سابو بله مدام تایی تو دیگه آگایی سواز نیه زنم شیمه کنه ایگه چرا؟ ناری که دارست کدومی سات پیار نکنه کنم درسه؟ نه خواهد دیم بارگی ناس kanssa, niin he näki sen savupilven ja tota, epäili, että ne olisi painut moottoripyörällä lämmitysmukaan. Joo, eli niinku oikeastaan pohjoisluoteessa, että just siinä, missä me oltiin aikaisemmin, niin monta tuntia niin niistä compoundeista, niin Avshak omaan. Kävi tää ihan normaali juttu, mitä täällä on monesti käynyt, että kun ollaan pois lähdössä ja ilta hämärtyy, niin silloin avataan tulimeita kohtaan. Nyt se oli vaan singolla ja se nyt meni ohite, niin kuin se nyt on aika useinkin mennyt, että ei ole osuttu. Teesinä se on ihan niin kuin täällä aika normaali tommonen niin kuin tapaus, mitä voi käydä. Mut niin kuin mä sanoin, niin suurin osa ajasta tulee vietetty pannun sisällä, niin ei sitä oikeita uhkaa edes tajua, kun ei sitä näe. Vaunukuskit nyt on nähnyt melkein niistä kaikki ja nekin on suhtautunut aika neutraalisti. Se vaan on niin, että se ei jaksa oikein niin kuin hetkauttaa ennen kuin sitten oikeasti tapahtuu jotain. Ei niitä osaa ottaa niin tosissaan, kun ne on niin uusia juttuja. Totta kai vaikea ymmärtää, että mitä siinä voi oikeasti käydä. Tietenkin oli, mutta se koko lähtötouhu niin tapahtui niin äkkiä, että siitä ilmoituksesta, onko halukas lähteä, niin oli tuota vuorokausi aikaa ilmoittaa, että lähenkö. Ja siinä ei niinku oikeastaan kerennyt mitään muuta tekemään kuin vaimolle sitten soittamaan, ehti sitten töihin ja illalla keskustelut ja aamulla sitten puhelu säkylä, että käy. Tämmöisen OCCP-mentorin ryhmä, eli meitä on 4 kaveria siinä ja meidän tehtävä on mentoroida tämmöistä viranomaiskeskusta. Voisi sanoa, jossa on näitä toimijoita sitten, poliisia ja armeijaa ja salaista poliisia ja sitten ihan kuvernöörin toimistoa ja kaikkea tämmöistä väkeä siellä on ja se on niin kuin päivittäistä se kokoustelu siellä ja mun osa-alue sitten on niin kuin tarkemmin niin tuo palo- ja pelastustoimen mentorointi. Joo, eli tänään sitten olisi tarkoitus tuolla OCCP:llä pitää vähän treeniä. Eli tämmöistä raportointikoulutusta, jossa on sitten osana karttapaikannusta, että osataan sitten oikeaan paikkaan lähettää tätä apua sitten, kun sitä tarvitaan. Että siinä on nyt ollut vähän ongelmia, että se oikea paikka ei ole aina ollut ihan selvä, mihin sitä väkeä on lähetetty, niin katsotaan, jos saataisiin treenattua vähän paremmaksi toimintaa.
Kauhia hässäkin. No joo, otetaan nyt. Mä en tiedä, mitä tässä täällä on kaikki ihmettelemässä. Okei. Okay. Good morning, gentlemen. We are going to have a little exercise about reporting or receiving the calls and what we should ask. But we are going to do that AJ is acting or he's calling for you to hear. What do you think? What is the most important question what you have to ask? Somebody, please. My opinion, the most important question is where. Second important question, I think it might be the what has happened, so we can send the right troops on place. Is this the phone where the call comes? You can try it. That it's working. Oh, is it over there? Is it working? Ah, okay, but where is the phone? Is this the phone? Where are you calling? Ah, okay, it's not working right now. Okay. So we have to... Ah, okay, now it's working. And please, don't send any troops anywhere. Just, we are just rehearsing here. This is an exercise, so we don't have to send or anything. Just write it down what you are going to do. And when you are finished, please inform me so we can stop the exercise. Only inform this. Yeah. And if they don't ask anything, yeah. I will say if they hang up or something, I will say that they will call you back or try to call you because the phone number is seeing on the phone. If you are calling there, they can see your phone number. Yeah. So they should be that. I think that they should understand to call you back if they don't ask anything. Those questions. But okay. Let's see. Yeah. This might be a very short exercise if they don't ask anything. Let's see. Be very short exercise if they don't ask anything. Let's see. شما مطمئن باشه خواه میرسه اونجا دفتن بشکر خب اینی را پورا برای بسنه او پراتا نوکروال سب تسلیم کرده اسمی مشتاک Niin siellä kun nämä päivystävät upseerit osaa lukea karttaa sen jälkeen, kun ryhmästä on ne opettanut lähinnä Matti. Mutta kun ne oppii kartan luvun, niin sekin on jo hieno asia. Että niin kuin siinä niin kuin nähdään, että millä tasolla täältä pitää lähteä niin kuin asioita viemään eteenpäin. Että se on ihan, niin kuin, ihan pohjalla jossakin suhteessa. Do we have an exact place? Yeah, because you have to know where is the place. I don't know where it is. I don't know. Yalman ya Yalman. Yalman? Ah, Yalman ya Yalman. Marbut khud in naqsha khud mish marbut in naqsha. But it is on that map. It isn't. It is on that map. Yeah. Oh, there is no naqsha. Silence, please. Hey. Gentlemen. The village name was Yalman. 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 Kyllä mä uskon, että tästä hyötyä on niin kuin ihmisille täällä, kenen kanssa me ollaan. Jos me saadaan niin kuin tehdä sitä meidän työtä, he ehkä saa tästä jotakin oppia.
mä oon se ajatellut itse sillä, että se maailman pelastaminen on nyt mennyt niinku sitä, se on niinku liian suuri asia, mitä pitäisi niinku miettiä, että onko se hyväksi se olo täällä, vaan nyt sitten niinku ihan tuommoista niinku normaali ihmisen. Siis onhan se kiva asia, että jos jollakin menee sen asiasta niinku sen takia paremmin, että me ollaan täällä ja ollaan pystytty jollakin tavalla auttaa. Mutta se, että jos niinku, en osaa sanoa, että meneekö se kaikki hukkaan, jos täältä lähdetään vaikka vuoden, kahden, kolmen päästä pois. Okay, so we found the place. It took some time, but the main thing is that we located the right yard on it. All right, so does anybody have anything to ask? Minä se kohtuullisesti. Niin tuon nulla. Niin, no se no aika sitä pitkään meni, niin kuin paikka löytyy, mutta no, eikä sitä olisi löytynyt ikinä, jos ei olisi sanonut, niin, että ne krediitit ei. Niin, no nehän etsi tuosta kartasta, mä kattelin, oli ihan tuo eri kartta. Niin, oli. Mutta niin ihan tuolla on UFP ja UE, tuossa toisessahan näin, tuo alempi vasempana alhaalla. Joo. On UF. Eikö siis UE on? Joo, joo. Sehän näyttää ihan UF. Niin näyttää. Mutta ne haki tuosta ylemmästä UF. No niin, niin se haki, kun ne kirjasi ihan väärin. Ne arvutteli sitä siinä aikaan. Kyllä se löytyi sitten siinä. Joo, mä ollut sitäkin. Kyllä. Mutta tuota, niin ehkä se, sen alun jälkeen, kun ajattelin, että tässähän nyt ja parannetaan maailmaa ja tehdään nyt tästä tuota, niin tämmöinen paikka, missä palokunta toimii ja kaikilla on mukava olla ja tämmöistä, niin se kyllä sitten karisi aika äkkiä pois ja se huomasi sitten, että ei se, kun se on niin kuin niiden asioiden eteenviminen vaikeaa, niin sitä silloin turhautui hirveästi siitä, että kun ei oikeasti mikään onnistu ja mistä saadaan lisää tavaraa ja millä tavalla niitä asioita vie eteenpäin. Mutta sitten siihen niin kuin ns. Tottu. Ja nyt jos saa semmoisia pieniäkin asioita eteenpäin, ei sen tarvitse olla mitenkään iso, niin siitä jo saa sen ilon tunteen, että kyllä se nyt kuitenkin aina jotakin positiivista jostakin löytyy. Ennen kuin mennään tuohon huomisen käskyyn, niin käydään ensin toi eilinen sinkoisku läpi. Aina mitä se oikein tapahtui ja mitä voidaan oppia siitä seuraavaa kertaa varten. Eli kyseessä oli yksittäinen sinkoisku, jossa sammuttiin yksi RPG-granaatti meitä kohti. Tämä nyt ei voi niinkään luokitella, tai itäänkö luokittele hyökkäyksi, tämä oli ehkä enemmänkin kannanotto tai tuota noin, negatiivinen palaute meidän toimintaa kohtaan. Luoteen suunnasta, compoundista, niin noin 800 metrin päästä ammuttiin yksi singolaukaus, joka ensin otti pompun tuossa pellolla, sen jälkeen toisen pompun tuossa tien vieressä ja siitä singosi ilmaa ja räjähti noin 30 metrin päässä meidän ajoneuvoista. Ja siinä oli ihan vieressä kun paikallinen pikkupoika, joka lähti sitten kiireen vilkkaan juoksemaan pakoon siitä, niin ensimmäinen reaktio oli, että se poika laukasi jonkunnäköisen raketin tuossa tien vieressä ja hetken aikaa se tilanne oli vähän epäselvä. Eli se mitä tästä nyt niin on syytä ryhmien kanssa käydä läpi, niin muutamia asioita. Ensinnäkin tämmöinen tilanne tai yleisesti on epäselvä, niin ei pidä hätääntyä, koska meillähän ei missään vaiheessa minkäänlaista vaaraa käytännössä ole. Eli se on aina se vastapuoli, millä puntti tutisee. Ja jos tilanne on epäselvä, niin ei ole syytä niin kuin alhaalta lähteä hirveästi niin kuin kyselemään, että mitä tehdään, mitä tapahtuu. Vaan joukkojen komentoverkko vapaaksi, sen jälkeen niin alhaalta, eli käytännössä ei ole tietoa ylöspäin, ja sitten meikäläiset käskyy alaspäin. Eli nyt mitä kuuli joukkueverkosta, tuli muutaman kerran, mitä tapahtuu, mistä ammutaan. Ne on ihan turhia kysymyksiä, koska tärkein vaan antaa sitä tietoa ylöspäin, että pystytään käskemään. Sitten toimenpiteen alaspäin ja siinä tilanne perustaisesti. Mutta otetaan tästä topikseen vastuuden varalle, niin ruvetaan rauhassa tarkkailla tilannetta. Toinen taas. Jes, se siinä. Taas sulla on yhtä kokemusta rikkaampi ja paljon valmiimpi taas seuraava. No kyllä se on mielessä käynyt, mutta nyt tää ainakin tuuria on ollut, niin ei se vielä huolista. Kyllä sitä on miettinyt, että kyllä se joskus vielä osuu. Kuinka paljon te puhutte sit keskenään? Mitä te puhutte? No,
yleensä sitä puhutaan aina sen tilanteen jälkeen, että oli hyvä tuuri. Tein sitä paljon, sanotaan vaan, että kyllä se koski joskus niin kosahta. Tässä on nyt muutama, no 5 päivän aikana on käynyt niin hyvä tuuri, että harvoilla käy niin hyvä tuuri. Se IED räjähti ja sitten se sinko meni ohi. Kyllä siinä vähän rupeaa miettimään, onko ne vaan huonoja ampujia vai onko meillä vasta tuuri. Ja tämä on aika paljon mitä he tekevät niin enemmän, että he ei ymmärrä niin kykene tämmöisiin oikeisiin varsinaisiin iskuihin. On tällaiset. Se on enemmän tämmöistä niin heidän propagandaa paikallisille, että katsokaa, että meillä on aseita ja me pystytään ampumaan noita ISAFin joukkoja vaikka. Se on nyt aina jossittelu, mutta siihen on useampi vaihtoehto. Yksi vaihtoehto on se, että se olisi tullut huonossa kulmassa ja kimonnut maahan ja räjähtänyt renkaan vieressä tai ilmassa. Jos se olisi räjähtänyt ilmassa, niin sitten olisi voinut lentää sirpaleita ryhmänjohtaja, joka seisoi luukusta ulkona. Yksi vaihtoehto, että jos se on tullut suorassa kulmassa, niin se tulee vaunu seinästä läpi, mikä tarkoittaa sitä, että ainakin yksi tai kaksi jätkää, niin olisi käynyt huonosti. Ei sitä koskaan voi tietää. Kun ei tullut kylkeen, niin turha sitä jäädä miettimään. Ei se pamauskaan ollut mikään kummonen. Pelkää enemmän kavereiden puolusta. Se on varmaan kaikilla sama. Kun siitä sulle puhutaan ja sä oot sitä varten harjoitellut, niin kyllä sitä jokseenkin odottaa, että niin kun pääsit näkemään, että mitä se oikeasti on, eikä vaan tyytyy siihen, että kuuntelee niitä tarinoita siitä. Et kun kysyy meidän joukkueen jäseniltä, niin luultavasti kaikki odottaa sitä. Et kyllä kun päästiin siihen meidän joukkueen tulikasteeseen, niin voin sanoa, että se oli, siinä vaiheessa oli ehkä koko reissun niin kuin paras hetki, että kaikilla oli tunnelma katossa ja